Satokauden päätteeksi oli Itä-Suomessa tapana järjestää kekrit. Juhlat, joissa palkollisille annettiin mahdollisuus mitellä voimiaan ja taitojaan talonväen kanssa. Jos talo oli vöyräs ja vuoden tulo hyvä, saatettiin pelata truislinkoa, jossa kilpailijat asettuivat vuorollaan seljälleen lattialle koukistetuin polvin. Ja nyt vastapuolen pelaajat vuorollaan iskivät makaajaa kartulla vatsaan niin, että truiskyrsä lennähti moniaita metrejä. Kenen lyönnistä truiskyrsä lyhyimmän matkan lennähti, siitä tuli talon kyrsäpukki ja oli hän hävinnyt peli. Hänen tuli asua lätissä sikojen kanssa ja syödä sikojen ruokaa. Milloin kyrsäpukki uskaltautui ulos lätistä, oli talonväki heti huutelematta ivarenkutusta. Kyrsäpukki lätis makaa, sian kanssa ruokas jakaa. Kyrsäpukki lätis makaa, Istut. Satokauden päätteeksi oli Itä-Suomessa tapana järjestää kekrit. Juhlat, joissa palkollisille annettiin mahdollisuus mitellä voimiaan ja taitojaan talonväen kanssa. Jos talo oli vöyräs ja vuoden tulo hyvä, saatettiin pelata truislinkoa, jossa kilpailijat asettuivat vuorollaan seljälleen lattialle koukistetuin polvin. Ja nyt vastapuolen pelaajat vuorollaan iskivät makaajaa kartulla vatsaan niin, että truiskyrsä lennähti moniaita metrejä. Kenen lyönnistä truiskyrsä lyhyimmän matkan lennähti, siitä tuli talon kyrsäpukki ja oli hän hävinnyt peli. Hänen tuli asua lätissä sikojen kanssa ja syödä sikojen ruokaa. Milloin kyrsäpukki uskaltautui ulos lätistä, oli talonväki heti huutelematta ivarenkutusta. Kyrsäpukki lätis makaa, sian kanssa ruokas jakaa. Kyrsäpukki lätis makaa, sian kanssa